No niin, moro. Olohuoneen remontista vähän. Tässä on vanha kuva. On puolipaneelia, seinät täynnä. Vihriä sälekaihinta, kappalautaa, vanha katto. Kaikki vaihdettiin. Tässä on sitten uusi kuva, suunnitelma. Mikä vaan katsoo, miten se toteutuu. Jumalauta, että se on laitettu niin. Noniin, testataan valot. Toimii. Aina jää paneeleita. Just 2 paneelia tuon. Niin luotettava keittiöjakkara. Lähti koko porras irti. Ei paljon enää korjata. Ei viitti ruveta hitsaa. Pistetään laminaatti seinään. Vähän liimaa ja ammutaan nauloilla pontista kiinni. Siinä olisi laminaatti seinällä. Semmonen systeemi. Onhan se sama hintaiseksi tuli ehkä vielä halvemmaksi kuin tapetti. Tuli 7,95 kun se oli 4 paketti. Mutta kumminkin samaa hintaa luokkaa.
uusi sohoma ja reikä jätetty